Unkari on tunnettu paprikoista, arkkitehtuurista ja oikeusvaltiorikkomuksista. Ilman oikeusvaltiota viranomaiset voi toimia mielivaltaisesti. Käytännössä hallinto voi tulkita lakia miten haluaa, kuten voiko jonkun tuomita vaikka korruptiosta. Lisäksi riippumatonta mediaa mustamaalataan ja viranomaiset häiritsee sen toimintaa. Samanlaista kehitystä on ennen ollut myös Puolassa ja nyt Slovakiassa. Tarkka kuva näistä muodostuu, kun Euroopan komissio laatii jokaisesta EU-maasta vuosittaiset oikeusvaltiokertomukset. Niissä kerrotaan, onko tuomarit vallanpitäjän hyppysissä tai puututaanko korruptioon. EU voi rangaista oikeusvaltiorikkomuksista. Jäsenmaalta voidaan viedä äänioikeus EUn päätöksenteossa, mutta yrityksistä huolimatta tätä ei ole käytetty, koska se vaatii muilta EU-mailta yksimielisen päätöksen. EU voi myös jäädyttää jäsenmaille maksettavia tukia, mitä Unkarille onkin jo tehty. Tämä pätee myös EUn elvytyspakettiin, mutta osa tuista Unkarille on vapautettu Unkarin tekemien lakimuutosten myötä. Ja seuraavassa EUn budjetissa halutaan lisätä oikeusvaltion huomioimista tukien saamiseksi, jotta väärinkäytöksiä olisi mahdollisimman vähän.